unohtaisin, että hän rakastaa minua. En ikinä. Ohimenevä, haihtuva rakkaus. Se ei ole totta. Se ei ole ohimenevä, eikä haihtuva. Näinhän sen hänen katseestaankin, hänen lämpimästä, hehkuvasta katseestaan. Oi, se hurmaa minua vieläkin. Kun vain ummistan silmäni, näin se kohta edessäni, tunnen sen vaikutuksen koko olennossani. Ei, vaikka koko maailma tahtoisi minua pakottaa. Me rakastamme toisiamme ja tulemme vastedes aina rakastamaan toisiamme. Siitä ei pääse mihinkään. Minun päätökseni pysyy lujana. Minä tahdon olla hänen. Eilisestä alkaen olen ainoastaan hänen omansa, enkä kenenkään muun.